Joo, hyvää huomenta munkin puolesta ja oikein mielenkiintoista kehityspäivää. Nyt mennään aika nopeasti eteenpäin 21 asioissa. Käydään läpi tätä joukkoa, että käydään läpi näiden pelaajia ja vähän myös heidän taustojaan. Eli tämä suuri kysymys on, että milloin ollaan seuraavaksi lopputurnauksessa ja toivottavasti siihen tulee nyt vastaus. Ensinnäkin mä haluan esittää tämän mun valmennustiimin, mutta sen valmennustiimin kärjessä, niin jokaisella meillä valmentajalla oma juttu, josta on tullut leima siihen omaan valmennustyyliin. Ja mä jossakin vaiheessa tapasin Ajaksin kykyjen etsijän, joka katsoi suomalaisia pelaajia Ajaksi ja käytiin läpi näiden pelaajien ominaisuuksia. Ja hän kuunteli jonkun aikaa mun juttua, nuoren valmentajan juttua, ja sitten hän otti virustuslehtien, piirsi kentän siihen ja piirsi siihen kentän hyökkäysalueen ja sanoi, että we play here. Ja nämä sanat kertoo aika paljon siitä, miten he ajattelee ja myöskin sitä, että miten mun oma jalkapallofilosofia on lähtenyt liikkeelle ja mitä se nyt on. Mutta tämä mun tiimi. Martin on hoitanut meidän analyysipuolen ja kokemus on varsin kovaa. Häntä ennen meillä oli Joaquin Gomez, espanjalainen, joka tunnetaan jo tällä hetkellä Suomessa varsin hyvin. Ja tämä on erittäin tärkeä osa-alue, että me päästään tällä osa-alueella semmoisiin juttuihin, tai saadaan sellaisia ihmisiä, jotka on aikuisten pelejä analysoinut ja vahvasti. Sitten Steven Ward on puolustanut elämässään noin 55 vuotta ja se kokemus ja näkemys, niin sen käyttäminen meidän puolustuspeli ja varsinkin puolustuslinjan työskentely on äärettömän tärkeää. Kuten myös voi sanoa Mikko Kavenista, joka omalla kokemuksellaan ja erittäin pelaajalähtöisellä lähestymisellä on oivallinen pala maalivahtivalmennukseen. Sitten mennään siihen nykypäivään, eli videovalmentajana meillä toimii Jouko Kylmäoja, jonka avut on totta kai omassa ammatissaan, mutta me edellytetään myös sitä, että täytyy löytyä jonkunlaista valmentajakokemusta ja valmentajanäkemystä, jotta pystytään puhumaan nopeasti samoista asioista. Uusimpana nimenä meillä on Risto-Matti Toivonen, joka on tullut erittäin hyvän lisän meidän fysiikkavalmennukseen ja seurantaan, ja siitä puhutaan hieman myöhemmin. Ja hänen kaverinaan sitä toimii Lasse Lagerblom, jolla on jo kokemusta maajoukkuetoimista varsin paljon useammalta vuodelta, ja tämä tiimi sitten hoitaa sen, että meidän pelaajat on kunnossa, pysyvät kunnossa, ja sitten hyvä tieto lähtee seuroille. Ja ensinnäkin muutama sana meidän pelitavasta. Tämä perusryhmitys on 4-3-3, mutta se muuttuu erilaisissa tilanteissa, joten käytännössä tuommoisen numerosarjan sitominen on täysin mahdotonta. Pelissä on kolme puolustustilannetta, jotka me opetellaan, joka leirillä käydään läpi. Eli ensimmäinen on maalivahdin prässääminen. Tässä yksi esimerkki. Näitä voi olla joko niin, että pakotetaan pitkään tai pakotetaan johonkin suuntaan. Ja tässä on nyt tämä esimerkki, että me ollaan ahdistettu pallo tuonne vasemmalle topparille ja miten liikkeet tapahtuu ja mikä on sitten tavoite, miten se tullaan hoitamaan jatkossa. Toinen vaihe puolustamisesta on niin sanottu keskialueen blokki. Silloin pysytään tässä 4-3-3 tai 4-2-3-1 ryhmityksessä, jossa laitahyökkäjän tehtävä on ottaa laita kiinni ja prässi tulee joko alaspäin syöttö pakilta keskuspuolustukseen tai keskuspuolustuksen välinen syöttö. Ja tässä tämä ensimmäinen vaihtoehto. Sitten puolustuksen kolmas formaatti on matala blokki, jolloin meidän ryhmitys on 5-3-2. Vasemman puolen laitahyökkäjä tippuu tuohon alimpaan linjaan ja näin ollen siellä etäisyydet on inhimillisemmät. Hyökkäjien tehtävä hoitaa pallo reunakaistalle ja keskialueen kolme pelaajaa ottaa etualueet puolustukselta pois ja pyrkii sitten tuplaamaan reunaan tulevat pallot. Käytännössä kaikki nämä puolustustehtävät jollakin tavalla liittyy prässäämiseen tai nopeaan tilanteenvaihtoon ja meidän perussääntö on, että prässi kestää 5-8 sekuntia ja tästä lähtee esimerkiksi Norjaa vasta ollaan menetetty pallo 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ja aivan viimeisillään sitten maalivahti tekee virheen, ollaan edelleen hereillä ja päästään siltä alueelta voittamaan pallo, missä se on aina vaarallista.
Näistä puolustamista muutamia numeroita. Jos verrataan näihin meidän lohkossa oleviin joukkueisiin, jotka on meidän yläpuolella, mutta jotka me halutaan voittaa ja jotka meidän pitää pärjätä, jos me aiotaan mennä kisoihin. Eli näihin joukkueisiin verrattuna meitä vastaan vastustaja saa vähemmän syöttöjä omalla alueellaan. Meidän korkean pressin tehokkuus on kutakuinkin keskiarvoa, mutta meidän matalan pressin tehokkuus on sitten taas selkeästi parempi kuin näillä mailla. Ja myöskin siihen liittyen ne pallot, mitä voitetaan vastustajan kenttäpuoliskolla, niin niissä me ollaan parempia. Eli tietyllä tavalla tämmöinen ärhäkkyys näkyy meidän pelissä. Sitten hyökkäyksestä ihan pelkästään otan tämän kaavio, eli tässä hyökkäysryhmityksessä meidän oikea puolustaja nousee ylös ja pyritään, hän pitää leveyden ja samalla sieltä puolelta tullaan taskuun ja me pyritään pelaamaan kahdella taskupelaajalla. Keskushyökkäjä ottaa syvyyttä, toinen laita on juoksevampi laita ja kolmella avataan. Ja tässä on hyvä esimerkki Itävalta-pelistä, eli paikat on keskiarvossa olleet juuri niin kuin pitää olla ja syötöt on ollut hyvin monipuolisesti kaikilla, kaikki on ollut pelissä mukana. Tästä hyökkäämisestä muutama arvo myös. Eli hyökkäysalueelle me päästään hieman vajaa keskiarvo, eli muut pääsee 60 kertaa, me päästään 58 kertaa, mutta mitä syvemmälle mennään, viimeiselle kolmannekselle me ollaan vähän parempia kuin nämä meidän päävastustajat, ja taas boksiin päästään vielä ehkä paremmalla, hieman paremmalla keskiarvolla. Mutta kuitenkin laatu ei välttämättä ole niin hyvä, vaan meidän maali odottama on aavistuksen pienempi kuin näillä kärkiporukoilla. Sitten mikä on erittäin positiivista, vastahyökkäykset, me päästään selkeästi muita enempi laukauksiin ja lopuksi vielä pallonhallinta on kuitenkin semmoinen, että siihen voi rakentaa. Nyt mennään sitten näiden pelaajien seuratilanteeseen ja tämä on se asia, mihin haluaisin, että aletaan kiinnittää yhä enempi huomiota. Eli tässä meidän ja Norjan viime kertainen kokoonpano ja näiden pelaajien seuratilanne tässä ottelussa ja muutenkin kauden aikana on tietyllä tavalla aika kirjava. Ensinnäkin meidän joukkueessa pelaajat sijoittuu näihin sarjoihin huomioarvoista, että siellä on Englannissa ja Italiassa juniorisarjaa, sitten siellä on kolmosliigaa, siellä on superettania, kakkosta Ranskassa, kakkosta Saksassa ja sitten totuus on, että ihan kaikissa näissäkään ei mahduta pelaamaan valitettavasti tällä hetkellä. Sitten muilla joukkueilla muun muassa Kroatia ja Itävalta pelaajat pelaa oman maansa pääsarjassa huippujoukkueessa ja aloituskokoonpanossa. Lisäksi siellä on isojen sarjojen Italiasta, Ranskasta edustuksia ja yksi pelaaja näiden avauskokoonpanosta pelaa molemmilla Itävallan toisessa sarjassa. Ja sitten Norja, joka me kohdattiin viimeisen kerran, niin pelaajat oli edelleen kuumana. Heillä oli sarja kestävä. Kuusi pelasi Elitserienessä, Serie A:ssa, Hollannissa, Belgiassa, Tanskassa ja yksi eli maalivahti pelasi Leedsissä nuorten ykkössarjaa. Eli tässä on valitettavasti tämmöinen etulyöntiasema vastustajille. Ja jos lähdetään sitten katsomaan vielä näiden pelaajien peliminuutteja, niin meidän pelaajilla tällä kaudella on ollut keskimäärin marraskuussa, kun tämä tilasto on tehty, 12,7 peliä, 950 minuuttia. Ja jos verrataan Kroatiaa, niin lukemat on suurin piirtein samat, mutta nämä lukemat pitäisi kertoa kahdella, koska heidän pelaajien kaikilla sarja on alkanut vasta elokuussa. Eli siinä tulee suuri ero, kuten tulee vielä suurempi ero Itävallan pelaajien, taas jos kerrotaan kahdella nämä, ja ero Itävallalta tulee valitettavan suureksi. Hyvä vertailu voidaan tehdä Norjaa vastaan, koska heillä sarja alkaa suurin piirtein samaan aikaisesti, suurin piirtein samalla tavalla pelaajat on sijoittunut maailmalle, mutta heidän peliaikansa on tuplaten enempi kuin oikeastaan molemmilla mittareilla. Pituuden laitoin tähän sen takia, koska meillä on aina ollut se kuva, että meidän pelaajat on pienempiä ja eivät ole fyysisesti niin valmiita. Ja tämä ainakin niin kuin senteissä tämä pätee valitettavasti. Sitten mennään fyysisiin datoihin. Eli tämä on se, mitä me hyvin paljon käydään läpi. Ja tässä on ensinnäkin ihan nopeasti näytettynä nämä asiat, mitä me testataan ja minkälaisia asioita me otetaan ylös.
Mutta tässä keskitytään nyt lähinnä tähän polaarin mittauksiin, eli GPS ja sitä kautta nopeuksiin ja matkoihin. Ja jokaisen pelin jälkeen meidän pelaajille annetaan tietynlainen ranking ikään kuin kisailuna juoksumatkoista. Nämä on kohtuullisen kovia määriä tässä. Sitten katsotaan korkein nopeus, ja jos ajatellaan tuota Antmanin nopeutta, niin nämä välttämättä ei ole ihan vertailukelpoisia, jos ne polaarilla mitataan. Mutta jos tuo googlataan, niin hän sijoittuisi tällä hetkellä Valioliigassa kuudenneksi nopeimmaksi pelaajaksi, joten pikkusen epäilen vielä sitä tarkkuutta, mutta joka tapauksessa tämä on erittäin hyvä. Ja sitten HIR, eli hirrit, niin nämä matkat on, kannattaa ottaa huomioon jo, että 1200-1300 metriä, jos tulee yli 19,8 kilometriä, niin puhutaan jo kovista nopeuksista, kansainvälisesti vertailukelpoisista, mutta nyt sitten vertaillaan. Eli tässä on vertailutaulukkoina, meillä on yksi veikkausliigaseura, joka on keskimääräisesti liikkuu hieman enemmän ja pärjää paremmin kuin keskiarvo veikkausliigassa. Sitten meillä on superliigasta huippujoukkue ja meidän kaksi ykköset. Eli tuossa matkoissa näette tuon negatiivisen eron, mutta sen myös, että kuinka hyvin siinä ollaan mukana superliigaan. Mutta sitten jos mennään näihin kovempiin nopeuksiin, niin aletaan hiljalleen jäädä. Ja sprinteissä jäädään jo selkeästi valitettavasti. Ja sitten lopussa vielä nuo vertailut Veikkausliigan ja U21:n kiihdytykset ja pysähdykset. Jos tästä mennään vähän tarkemmin, niin tässä on sitten ihan tuoretta tietoa EM-kisoista. Tässä on 4 EM-kisajoukkuetta ja heidän vastaavat arvot, mitä äsken käytiin läpi. Meidän arvot sinisellä ja Veikkausliiga sitten tuossa alhaalla punaisella. Eli nyt kysymys on sitten näissä Veikkausliigassa pelaaville pelaajille, jotka kilvoittelee kansainvälisellä kentillä, että kuinka monta oikeasti fyysisesti tarvittavan vahvaa ottelua heille on tarjolla niistä 12, mitkä he pääsee pelaamaan. Taas sama arvio, että mitä nopeammaksi vauhdit menee, niin sitä enemmän jäädään jälkeen. Tästä jos mennään vielä eteenpäin ja tarkemmin mennään näiden sprinttien osastoon, niin tässä on EM-kisoista kunkin joukkueen parhaimmat suorittajat, eli mikä on sprinttimäärä per ottelu. Ja siellä löytyy tämmöistä 5,5, lähemmäs 600 metriä, ja tässä taitaa olla top 16 maat mukana. Ja tämmöisiä määriä on olemassa. Se positiivinen asia, että yleensä ottaen suomalainen Teemu Pukki on näissä lukemissa, ja jopa Valioliigassa häneltä on mitattu yli 700 metrin sprinttimääriä. Eli kyllä meillä sitä kykyä on, mutta meidän pitää pystyä vaatimaan niitä ja luomaan semmoisia alustoja, että pelaajat pystyy niitä tekemään yhä enemmän. Eli harjoituskuormahan pitäisi siis suunnitella ei Veikkausliiga-keskiarvojen mukaan, vaan nimenomaan näiden kansainvälisten otteluiden tarpeen mukaan, jotta me pystyttäisiin tukemaan näitä pelaajia. Se on se pääsanoma. Ja sitten mennään eteenpäin. Otetaan vertailuksi tästä pelaajakehityksestä, nyt kun mennään vähän kauemmas ja tästä U21:stä. Eli otetaan 18-vuotiaiden EM-kisat. Pelattiin 3 vuotta sitten. Ja otetaan pieni katsonta siihen, että mitä näille pelaajille kuuluu. Eli tässä on meidän avauskokoonpanot Norjaa vastaan ja katsotaan, missä pelaajat tällä hetkellä menee. Ja nyt ensinnä katsotaan nämä vihreät, eli valitettavasti tuossa ryhmässä on nyt 4 pelaajaa, joista ei ole mitään tietoa, miten jalkapalloura jatkuu. Osa on selkeästi jo lopettanut ja osalla on jo pitkä aika, niin että peliaikaa ei tule. Kärkipäässä meillä on 3 pelaajaa, Ademi, Vertainen, Ylätupa, jotka pelaa eurooppalaisessa pääsarjassa Veikkausliigan ulkopuolella, mutta nämä ottelumäärät on todella vähiä ja minuutit on pieniä. Ja nyt Vertainenhan sai 45 minuuttia tuohon lisää, eli se on lukema jonkun verran isompi, mutta nämä ei missään nimessä tule palvelemaan heidän kehitystään. Ja sitten siellä on hyvin kirjavat taustat muilla. Ja käytännössä yhteenvetona 1 vaihto kansallisuutta siitä 20 pelaajan ringistä. 4 ei ole tietoa tulevaisuudessa. 2 pelaa 2 pelaajaa. Englannin 4 ja 5 pelaa 2 pelaajaa. 2 Skotlannin kakkostasolla. Ja Veikkausliigassa on itse asiassa 6-7 pelaajaa. Ja tämä on se tilanne nytte. Onko tämä tarvittava hyvä? Jos ei, niin mitä pitää tehdä?
Sitten jos vielä katsotaan toiselta mittarilla, eli pelaajien arvolla, niin otetaan pois tuosta keskiarvosta paras ja huonoin arvo, niin suomalaisten pelaajien keskiarvoksi tulee 180 000 euroa Transfermarktin mukaan. Ja sitten jos mennään tuohon Norjan joukkueeseen, sieltä otetaan Haalandin 150 miljoonaa arvo pois sekä pienin arvo 200 000 pois, niin keskiarvoksi tulee 1,7 miljoonaa. Eli mikä tekee sen, että meidän naapurivaltiossa on 10 kertaa arvokkaammat pelaajat jo tässä vaiheessa. Tämä on se suurin mahdollisuus meille nostaa pelaajien arvoa, jos asiat tehdään oikealla tavalla, koska nämä tuottaa sitten rahaa meidän omaan organisaatioon. Otetaan vielä yksi vertailu, eli mennään alaspäin 30 vuotta, äsken mentiin 3 vuotta. Ja meillähän on se käsitys, että me tehdään hyvin töitä, ollaan kehittymässä, mutta kuinka paljon. Eli mennään tuohon EM-joukkueeseen 1991, jolloin 30 vuotta sitten 16-vuotiaat EM-lopputurnaukseen pääsi joukkue. Ja siellä pelaajalista avauskokoonpanossa ensimmäisessä pelissä oli tämän näköinen. Siellä on aika paljon tuttuja nimiä ja taas jos käydään läpi ekana vihreät, joista ei loppujen lopuksi sitten tullut mainittavaa uraa. Lapsitähti Pellikka lopetti aikaisin, Hakan Lahtinen ei sanottavaa menestystä ja Tuomilehto varsin vaiheessa keskittyi sitten siviilielämään. Mutta näitä onnistuneita, eli aamajoukkoisen menneitä pelaajia tässä ryhmässä kuitenkin oli 4 kappaletta ja sitten vielä Ristilää tehnyt varsin hieno ura ympäri Eurooppaa, plus sitten pari muuta, kuten muun muassa Mike Peltolan ura oli kuitenkin erinomaisen hyvä. Ja jos tätä ajatellaan, että mikä on ollut kehitys sitten tästä 30 vuodesta eteenpäin, niin ainakin verrattuna tähän EM-ryhmään, niin tämä näyttää vakuuttavammalta. Miksi ja mitä on tapahtunut? Eli seuraavan kerran EM-lopputurnauksessa vakaasti usko, että me voidaan olla siellä jo 2023. Mutta se vaatii sitä, että meidän pelaajista huolehditaan ja heillä on tarvittava kova vaatimustaso ja heille on selkeä tulevaisuuden suunnitelma seuroissa, miten heitä jalostetaan. Mutta pelillisesti täytyy olla tiettyjä asioita, jotka täytyy olla siellä kotiympäristössä kovempia. Meillä on edelleen tavoitteena taitavammat pelaajat. Jos me saadaan taitavia pelaajia ja yhä taitavampia pelaajia, niin meidän peli tulee olemaan monipuolisempaa, mutta myös meidän pelaajien pitää olla isommissa rooleissa, ovat he sitten kotimaassa tai ulkomaissa. Se vaatii aika paljon seuroilta, se vaatii paljon valmentajilta, se vaatii todella paljon kaikilta tukiryhmiltä. Mutta nämä pelaajat vaatii ehdottomasti, olivat he missä tahansa, kovempaa vauhtia, kovempia kontakteja. Ja sitten vielä muistutan nämä pituudet. Älkää unohtako pitkiä pelaajia, pidempiä pelaajia. Heidän kehityskaarensa saattaa olla myöhemmässä vaiheessa kovempikin. Vai onko toinen vaihtoehto, että me hyväksytään tämä tilanne ja odotetaan, että meidän pelaajat ehkä kehittyy myöhemmin ja ei välttämättä toimita millään erikoisella tavalla. Tilanne on tällä hetkellä se, että Suomi Futis on parantunut koko ajan ja varsinkin viime vuosien muutokset on ollut mun mielestä erittäin hyviä. Oma näkökantani on se, että nyt me aletaan tutkimaan, me perustetaan toimintamme tietoon ja jatkossa me teemme oikeita asioita yhä enemmän. Mutta se tarkoittaa myös sitä, että meidän pitää olla pitkäjänteisiä. Nämä tulokset, mitä näillä nykyisillä muutoksilla tässä koko Suomen jalkapallomaailmassa on tapahtunut, ne tulokset valitettavasti näkyvät vasta noin 10 vuoden päästä. Mutta se vaatii, että näihin asioihin sitoudutaan. Ja kun fakta on se, että tätä kehitystä tapahtuu koko ajan tämän 30 vuoden aikana muun muassa, tapahtuu muuallakin ja keksitään uusia asioita, niin meidänkin on mentävä sille osastolle, mistä me saadaan kilpailuetoa. Ei riitä se, että me tehdään jotain asioita, mitä tehdään hyvin ehkä Ruotsissa tai Portugalissa tai Englannissa, mutta meidän on keksittävä nämä omat jutut, meidän on satsattava niihin, meidän on oltava vahvoja ja meidän pitää olla yhtenäisiä ja meidän pitää saada kilpailuetua. Kiitoksia tästä ja uskoisin, että voisi olla joku kysymys. Ihan fantastista. Kiitos. Kiitos Juha. Mä sulle tuossa alustuksessa
kerroit, että tuskin ehdit pysyä aikataulussa, mutta kyllä sä sanoit, että Hannu luota muuhun, niin erittäin hyvin pysyt. Nythän kysymys on vaan, että pysyykö Peter? No se tässä on, hänellä tulee pieniä vaikeuksia siihen varmasti, mutta se katsotaan. Mutta iso kiitos. Erittäin kiitos. Hyvin ja tehokkaasti ja monipuolisia juttuja tuli esiin täällä. Täällä on muutamia kysymyksiä. Voitte vielä laittaa sinne tosiaan lisääkin niitä. Mut Jari Holle Holopainen kysyy, että ovatko syyt eroihin pelaajien fysiikassa vai pelitavassa? Ehkä liittyy varmaan niihin, olisiko ollut joksi matkoihin tai hirtuoksi. Mä mietin, että missään kohtaa täältä kysymys on tullut. Mutta varmaan, että millä tavoin se sitten, ehkä pelitapa voi muuttaa sitä. Onko se tähän jollain tavoin? No ainakin, jos ajattelen meidän omaa pelitapaa, että meillä on aktiivisia ja me tosiaan nämä kolme puolustusvaihetta, maalivahdin prässääminen, keskientän blokki ja sitten viimeisenä vaihtona maalivahdin matala blokki, niin kyllä ne niin tuo aktiivisuutta ja ne tuo näitä hirjuoksia ja niin kuin sanoin, että me pyritään siihen 5-8 sekunnin prässiin mahdollisimman helposti ja yleensä se ratkaisu, että pelaaja, että päätetäänkö prässiä vai ei, niin se päätös mielellään tuetaan, että he tekevät sitä enemmän. Ja kyllä se on myös pelitapaan liittyvä juttu, mutta että niin kuin tuossa itse asiassa tuli jo ilmi, niin me ei välttämättä, kun meillä on se toinen joukko, niin me ei voi aina sanella sitä, mitä se pelin tempo tulee olemaan. Ja fakta on kuitenkin se, että sitten kun mennään kansainväliselle kentille, niin nämä juoksunopeudet tulee olemaan selkeästi nopeampia, pelitempo tulee olemaan selvästi nopeampia. Se tarkoittaa sitä, että meidän pitäisi valjastaa pelaajat siihen. Ja kyllähän tietenkin, jos sitten me halutaan täällä valjastaa, niin se pelitavan merkitys on iso. Täällä on myös Tuomas Autto kysyy, mitä keinoja voisi olla pitkien pelaajien kehityksen tukemiseksi? Joo, siis heidän kehitysaikansa, niin silloin kun heillä on nämä kasvupyrähdysajat, niin silloin heidän pitää saada ihan erilaista harjoittelua, mutta heitä ei saa unohtaa. Sillä tavalla valmentajalla pitää olla myös silmää siihen, että jotkut asiat saattaa näyttää pahalta. Ja mä esimerkiksi olin nyt 21. urheilukoulun leirillä ja siellä oli muutama todella pitkä kaveri, tuommoisia 190-vuotiaita hyökkäjiä ja aivan loistavia tyyppejä, mutta vielä tuossakaan iässä heidän vartalohallinta ei ole sitä luokkaa, että se menisi niin kuin näihin meidän videopätkiin ja miten näytetään taitosuorituksia. Mutta meidän pitää olla heidän kanssa kärsivällisiä, mutta toisaalta taas niin kuin fysiikkavalmennus varmaan pystyy auttamaan meitä aikaisemmassa vaiheessa. Jos me pystytään oikeanlaista fysiikkavalmennusta aloittamaan nuoremmassa vaiheessa, niin nämä pelaajat on 21 ja käyttökelpoisia. Täällä on Sami Hyypiä, kiitos Samille hyvistä kommenteista, painottaa sitä, että tärkeintä kehittämisellä on pelaajien oma halu kehittyä, joka on ihan varmasti pitää paikkansa. Miten pystytään sitä tukemaan? Joo, se on nimenomaan mun mielestä se, että Sami on ihan oikeassa siinä. Se pelaaja täytyy, hänen tukiympäristönsä ja kaveripiirinsä täytyy tukea sitä ja varmaan Samilla kanssa niin kuin Kymenlaaksossa oli juuri semmoinen hyvä, rohkaiseva perhe ja samoin kaveripiiri. Ja siihenhän pystyy sitten vanhemmat ihmiset vaikuttamaan, mihin suuntaan se menee. Tiettyjä valintoja pystytään tekemään siinä vaiheessa. Eli se vaatii vanhemmilta silmää, se vaatii siltä tukiympäristöstä silmää, mutta pelaajaa ei pystytä pakottamaan. Ja niin kuin mä näytin tuossa tuo 19 vuotta, että vähän karmaisevankin nykyhetken tilanteet, että siellä on 4 pelaajaa lopettanut, niin se just pukee sitä, että siellä joku muu on tehnyt päätöksiä. Täällä on Jani Honkavaara kysyy, Juha mainitsit vuoden 1991 pelaajat. Mikä on suurin ero siinä ryhmässä versus tämän päivän pelaajiin? Lähtökohtaisesti niin kuin meillä on just tällä hetkellä, niin meillä on taitavimpia. Pallon käsittelytaito on yleensä ottaen parempi. Mutta sitten jos mennään noihin 91 pelaajiin, niin heidän taustoissa oli hirveän paljon tämmöistä pihapelaamista. Et silloin halliolosuhteet ei ollut sitä luokkaa, että ne olisi ollut vielä hallilapsia, vaan siellä oli pihapelaamisia. Muun muassa tuossa joukkueessa oli 3 pelaajaa Valkeakosken Hakasta, mikä on niin todennäköisyyslaskennan mukaan jo aika mahdotonta. Mutta he oli tärkeitä pelaajia tuossa joukkueessa ja viihtyivät yhdessä ja olivat päivittäin jalkapallon tekemisessä nuorella Lahtinen Ristillä. Ja tämän tyyppisiä tarinoita oli sitä ennen aikaisemmin. Mulla muun muassa ihan nuoruuden vaiheessa oli oma juniorijoukko, josta sitten 4 pelaajaa nousi A-maajoukkoon. Sehän on tilastollinen mahdottomuus. Täällä on lisäksi Umit kysyy, että oletteko miettinyt, että Suomi voisi luoda, suunnitella omaa pelaajakehitysmetodia, jota ei ole suoraan otettu muilta mailta. Ehkä
voisin kuvata tätä, voit jatkaa sitten umidelleenkään, että missään nimessä on tärkeää benchmarkata ja ottaa tiettyjä vaikutteita eri maista, mitä olemme tehneet tosi paljon kanssa, mutta ne on kuitenkin niin paljon yhteiskuntasidonnaisia. Se, että millainen maa on, millaiset ihmiset on, millainen kulttuuri, millainen toimintaympäristö on ja sen kautta, mitä olemme tässä luoneet ja rakentaneet, on juuri tätä. Ja se on jatkuva prosessi. Jalkapallon, futsalin identiteetti, mitä rakennetaan, niin se on jatkuva prosessi. Se muuttuu koko ajan, mutta se, että jos siellä on vahva arvopohja, vahvat toimintaperiaatteet, niin se pitkäjänteisyys on siinä helpompi rakentaa sen ympärille. Onko Juha, mitä kuva kevättä? Miten sä lähdet Kroatiaa kohti maaliskuun lopussa? Joo, siis juttuhan on se, että meidän täytyy voittaa pelejä. Ja se, mitä mä pystyn tekemään, niin totta kai jonkun verran kontakteja pelaajia ja pyrkiä vaikuttamaan heidän tekemiseensä. Mutta se on, meillä pelaajat on nämä reilut 5 viikkoa vuoden aikana ja sitten omissa seuroissa on 47. Ja se, mitä siellä tapahtuu, niin jos pystyn vaikuttamaan niihin ratkaisuihin, mitä tapahtuu ja tulevaisuuden kannalta, niin mä oon aina valmis pelaajia auttamaan maan seuroille. Mielelläni kontaktoin kovasti ja toivon tietenkin, että pääsen paikan päälle, että koronatilanne menee semmoiseksi. Ja sitten tämä joukkojen valmistautuminen pyritään, meillä on mahdollisuus ottaa yksi harjoitusottelu ennen tätä Kroatia-peliä, joka on sitten Kroatiassa. Ja tällä hetkellä näyttää siltä, että me mennään Romaniaan ja pelataan Romaniaa vastaan yksi harjoitusottelu ja siitä mennään sitten Kroatiaan, että se valmistautuminen on siinä. Ja sitten 3 peliä on vielä viimeisessä ikkunassa kesäkuussa ja toivottavasti sitten ollaan täyttä rautaa ja pelataan isoista asioista. Mennään vielä viimeiseen kysymykseen. Sebastian Söderholm, joka on myös selkeä hyvää esitystä, kysyy, että mitkä ovat Juha mielestäsi avainasiat, mihin seurojen tulisi keskittyä nuorten huippu-urheiluvaiheessa, jotta tuemme pelaajien kehitystä kohti huippua? Vaikea asia, mutta lähdetään tästä Samin kommentista liikkeelle, että se pelaajien sitominen tietyllä tavalla niin kuin positiivisesti sanoen, niin se on se tärkeä juttu. Eli heidän pitää oppia rakastamaan lajia. Ja kun he oppivat rakastamaan lajia, niin he sitoutuvat erilaisiin toimintatapoihin ja he tekevät sitä työtä, missä kehittyminen tapahtuu. Eli alkaa tapahtua pihapeliä ja omakohtaista harjoittelua. Se on niin kuin se avainasia. Mutta sitten taas seuravalmennuksessa, niin mä toivoisin, että päästäisiin yhä enemmän kohti näkymää siitä, että mitä jalkapallo on aikuisten maailmassa. Eli äsken näytin noita kuvia siitä, että miten paljon vauhtia pitää olla. On hyvä, että opetetaan perusasioita, miten tiettyjä tilanteita käydään läpi, mutta silti lapsi lähtee jalkapalloiluun siitä riemusta, että hän haluaa voittaa pallon, hän haluaa tehdä maalin. Ja sitä ei saisi missään vaiheessa häneltä ottaa pois ja lähteä tekemään tästä liikaa tiedettä, koska tämä on pelaajien peli ja meidän pitää antaa heille mahdollisuus nauttia jalkapallosta ja siihen antaa oikeanlaista tukea. Ja kun näin edetään, niin peli tulee olemaan vauhdikasta ja pelaajat on kovia. Hyvä ja tosi haastava kysymys, mutta hyvä vastaus, Juha. Mä katselin, että meillä on muutama minuutti aikaa, niin ehkä me otetaan vielä viimeinen. Otetaan. Tulee tästä. Eli Jan Pajunen kysyi, kun noita tuloksia verrataan, on pakko kysyä, onko Suomessa tarpeeksi paljon motivoituneita pelaajia näin moneen Veikkausliigajoukkueeseen? Erittäin hyvä kysymys, että nyt uusien tilastojen mukaan meillä pelaa paljon nuoria pelaajia Veikkausliigassa, mikä on hyvä, mutta itse asiassa meillä pelaa mielestäni liian monta. Ja se pitää se sapluna olla vähän tarkempi, että jos ajatellaan, että A-maajoukkueessa on niin kuin käytännössä 15 ikäluokan pelaajia, se tarkoittaa sitä, että 2 jokaista ikäluokasta käytännöstä pääsee keskiarvon mukaan A-maajoukkueeseen. Ja meidän pitäisi pystyä satsaamaan jokaista ikäluokasta, sanotaan, että top 10 pelaajaan, että heihin oikeasti luotetaan. Ja se tarkoittaa sitä, että nämä 10 pelaajaa pitäisi sijoittua Veikkausliigassa siten, että ne on aika tasaisesti. Jos ne on yhdessä joukkueessa, niin saattaa käydä semmoinen ilmiö, että se joukkue ei vaan menesty. Eli nämä top 10 pelaajat pitäisi pystyä jakamaan Veikkausliigassa tasaisesti, jakaa heille vastusta, antaa isoa roolia, antaa kovaa tukea, lisäharjoittelumahdollisuutta ja näin edelleen. Jos näiden pelaajien sitten tausta on, kuten aikaisemmin puhuttiin, että he ovat itse oppineet rakastamaan jalkapalloa ja ovat tehneet jalkapallon perusasiat kuntoon, niin sitten tämä kehityskaari vaan jatkuu ja he ovat valmiita isoon harppaukseen. Ja siitä tulee sitten lopputuloksena se, että he tekevät muutaman kuukauden kehityksellä he tekevät ison työ
ison työn jalkapallossa. Ja siitä on kehityksenä sitten se, että nämä siirtosummat, mitkä äsken oli naurettavan pieniä, ne tulee olla erilaisia. Pelaajat viihtyy Veikkausliigassa, kehittyvät Veikkausliigassa ja he saavat hyvän seuraavan paikan. Juha Malinen, kiitos paljon. Kiitos. Hyvä ja selkeä polku.